No niin, aamupäivää. Olen siis Jouni Pursiainen Oulun yliopistosta ja yritän epätoivoisesti pysyä aikataulussa mukana. Ja lähtökohta on siis lukioainevalinnat ja sen puolen yhteys yliopistojen opiskelijavalintaan. Ne ihmiset, jotka Oulussa tätä nyt kaikkein eniten on tehneet, on professoripuolella allekirjoittaneen lisäksi Hanni Muukkonen, kasvatuspsykologian professori, ja Jarmo Rusanen, maantieteen professori. Ja sitten tuossa on mainittu joitakin näitä nuorempia ihmisiä, jotka on viime aikoina kaikkein eniten tehneet tätä raakaa työtä. Toki muitakin nimiä tuolla tulee vastaan. Meillä on aika monia erilaisia aineistoja, mutta se mitä tässä on käytetty melkein kalvo kuin kalvo, niin on tarkkaan ottaen 2013-2015 vähän yli 90 000 ylioppilasta, eli siis ne kaikki, jotka valmistuivat, ja sitten 46 000 yliopistojen kandidaattiohjelmiin valittua opiskelijaa, joka on ehkä no on se varmaan yli 80% oikeasti valituista opiskelijoista, mutta siis hyvin laaja aineisto joka tapauksessa. Ja tässä on esimerkkejä siitä, mitä on tehty. Me koitetaan tällä hetkellä koota tuonne avainsivuille oikeasti kaikki se materiaali. Ja me kyllä julkaistaan heti, kun vaan ehditään kaikkea mahdollista, mutta tällä hetkellä sinne kaikkein eniten menee tuonne avainsivuille. Ja sieltä näitä löytää laajempina katsauksina. Kohtaavatko lukioainevalinnat ja yliopistojen tarpeet? Kohtaavat ja eivät kohtaa. Tuossa on jos me kutsutaan näitä tuttavallisesti spektreiksi, se on kemistille niin luonnollista. Ja jos kieliä tarkastellaan, niin sieltä nousee pitkä englanti esille totta kai. Äidinkieli suomi, äidinkieli ruotsi, keskipitkä ruotsi. Ja nyt tuossa huomatkaa, siniset palkit on siis ylioppilaiden aineistosta osuuksia ja oranssit palkit on näistä yliopistoihin valituista opiskelijoista tarkastelu. Ja tarkasteltiinpa koulutusaloja melkein miten päin hyvänsä, niin tämä kielten kuvaaja on aina samanlainen. Eli sen takia tämä on ainoa kerta, kun me tämän näytän. Ja nyt tämän todistusvalinnan kannalta tietysti mielenkiintoinen asia on se, että esimerkiksi pitkä englanti on opiskelukieli hyvin monella alalla. Miten sitä painottaa suhteessa näihin pieniin vieraisiin kieliin? Ja miten tämä käsittely tehdään? Nyt Sirkku itse asiassa antoi hyvän vastauksen sille, kun mekin ihmetteli sitä, että nämä pienten vieraiden kielten kirjoittajat pääsee tosi hyvin yliopistoon. Ne ovat siis hyviä tyyppejä. Siellä on siis joku vaikka, pitkä saksa. 2% ylioppilaista on kirjoittanut pitkä saksan yliopistoon, valituista opiskelijoista 5% on kirjoittanut. Eli pienen vieraan kielen kirjoittaminen ennustaa hirveän hyvin yliopistoon pääsyä, mutta ilmeisesti epäsuorista syistä. Mutta sitten jos mennään matematiikkaan ja reaaliaineisiin, niin sitten nämä alkaa muistuttaa jo oikeita spektrejä. Ja nyt tässä on kaikki alat koko aineistopelissä. Ja sieltä ne muutama iso asia nousee esille. Pitkä matikka hyvä, lyhyt matikka huono, ei ollenkaan matikkaa huono. Eli pitkän matikan kirjoittajia 33%. Kirjoituksissa 55% yliopistoihin valituista opiskelijoista on kirjoittanut. Pitkä matematiikka ennustaa yliopistoon pääsyä todella hyvin. Reaaliaineiden puolella ne on järjestetty suuruusjärjestykseen tuonnoiden oranssien palkkien mukaan. Kaikkein parhaiten yliopistossa nousee esille fysiikka ja kemia, jotka ei ole kovin suosittuja. Ne muista 6. ja 7. suositut reaaliaineet siellä kirjoituksessa tai ylioppilaskokeessa. Ja kääntäen, muutenhan tuo on melko hyvin tuo, nämä osuu yhteen. Terveystieto, suosituin reaaliaine, 37%. Ylioppilaskokeessa sen osuus yliopistoihin valitussa opiskelijoissa tippuu 20%. Tämä ei ole koko totuus, minä palaan siihen hiukan eri muodossa myöhemmin.
Mutta jo isona kokonaiskuvana täällä on siis asioita nähtävissä, joissa ylioppilaskokeen valinnat ja yliopistojen tarpeet ei näytä kohtaavan. Ja tämä tietenkin täsmentyy, kun tehdään tarkastelu alakohtaisena. Näitä löytyy sieltä avainsivulta. Tämä on ainoa, jonka minä esittelen tässä. Oikeustiete. Tuo matematiikka on pikkusen samansuuntainen kuin kaikilla opiskelijoilla, mutta paljon loivempi. Ei mitään hirveää draamaa siellä. Reaaliaineista aivan ylivertaisina nousee yhteiskuntaoppi ja historia. Kaikki muu jää sinne kohinan tasolla. Nyt en tunne oikeustieteiden valintaperusteita, mutta jos ajatellaan todistusvalintaa ja halutaan samanlaisia hyviä opiskelijoita kuin tähän asti, niin silloin tämän yhteiskuntaopin ja historian täytyy jotenkin näkyä siellä valintaperusteessa. Jos halutaan samanlaisia opiskelijoita, jos halutaan jotain muuta, niin sitten voi painottaa jotain muuta. Vähän samanlainen tilanne on itse asiassa kauppatieteessä. Sielläkin yhteiskuntaoppi ja historia on kaksi tärkeintä reaaliainetta. Ja sieltä ainakin me tiedän, että vanhana aikoina niitä ei ole painotettu valintaperusteessa. Ne on, sellaiset ihmiset on hakeneet ja tulleet valituksi. Ja lääketieteessä toki pitkää matematiikkaa ei valintaperusteessa korosteta erityisesti mitenkään. Silti 90% valituista on kirjoittanut pitkän matematiikan. Eli se valintaprosessi kaiken kaikkiaan seuloo jyvä takanoista. Ja pitkän matematiikan kirjoittajat oli hyviä kaikessa muussakin. Eli näin mitään näen, että sit se kova valintaseula huolehtii tällaista asioista. Eli perusviesti tällä kohtaa on se, että kun todistusvalintaa tehdään, niin itse asiassa on syytä tarkistaa se, että millaisia opiskelijoita on valittu aikaisemmin ja halutaanko sitä opiskelijoiden profiilia muuttaa. Ja nämä aspektit löytyy siis jokaiselle tutkintonimikkeelle tuolta sivuilta, joihin viittasin. Usein ne on ennustettavia, mutta joissakin tapauksissa ne on jopa alan ihmisille ollut hiukan yllättäviä. Mutta sitä on hyvä olla tietoinen. Ja yksi seuraus, jos ainevalinta mielessä valitsee vääriä opiskelijoita. Että jos vaikka oikeustieteisiin valittaisiin ihmisiä, jotka on kirjoittanut fysiikan ja kemian ensisijaisesti jostakin syystä, niin sehän tarkoittaa sitä, että lukiokoulutus siirtyy yliopistoon. Ja yliopisto-opinnot alkaa siitä, että pistetään lukio-opinnot peliin käytännössä ja niin, halutaanko yliopistoissa sitä? Tuossa pelattiin prosenteilla. Prosentit on ihan kivoja. Pitkän matematiikan tarkastelu, oikeapuoleinen. Näyttää sen niin kuin tutkintonimikekohtaisesti, missä pitkä matematiikka on tärkeä, missä se on ihan vähemmän tärkeä, ja itse asiassa kaikissa se on niin tärkeä, että menee yli 23%. Mutta, ja tuossa on ylioppilaskoe oranssilla palkilla, ja siis todella monilla aloilla pitkän matematiikan tarve on huomattava. Tekniikka siellä etunenässä, 97% valituista opiskelijoista. Mutta tämä kuva jonkun verran sekä muuttuu että täsmentyy, jos tarkastellaan ihan oikeita opiskelijoiden lukumääriä. Ja siinä kuvaajassa toki tekniikka on edelleenkin ykkösenä, yli 7000 opiskelijaa tekniikkaan valituista on kirjoittanut pitkän matematiikan. Ja näin. Ja sitten luonnontieteet seuraavana 6300. Mutta se, missä se kuva muuttuu, niin kumpi hyvänsä näistä, tekniikan tai luonnontieteen luku, on enemmän oikeita ihmisiä kuin 18 pienimmällä koulutusalalla yhteensä. Eli nämä alat on niin hirveän erikokoisia, että pelkillä prosenteilla ei saa kunnollista kokonaiskuvaa. Ja sen takia me on tehty nämä molemmat. Eli se, että pitkä matematiikka esimerkiksi on niin kriittinen, niin siellä on muutamia isoja aloja. Vaikka prosentit on isoja kauttaaltaan, niin siellä on muutamia todella isoja aloja, joihin sijoittuu paljon.
ja siellä tietysti jopa keventävänä yksityiskohtana humanistisilla aloilla ja kasvatustieteillä on lukumääräisesti enemmän pitkän matematiikan kirjoittajia kuin lääketieteissä, jossa prosentti on valtava. Käänteisesti eläinlääketiede, joka on lukumääräisesti tuolla ihan alhaalla, niin se on silti prosentuaalisesti yli 80. Eli taas hyvin pieni ala, jossa on kova hakupaine. Eli molempia tarvitaan, että tämän kokonaisuuden voi hahmottaa. Sitten minä olen huomannut tässä, että olevani myös tasa-arvotutkija. Lukion oppiaineet, niiden sukupuolittuminen, siniset palkit, ylioppilaskokeessa oranssit palkit valituissa opiskelijoissa. Tämän kuvan iso viesti on se, että tämä ylioppilaskokeen oppiaineiden sukupuolittuminen siirtyy lähes sellaisenaan yliopistoihin. Eli jos fysiikka on kaikkein miesvaltaisin lukiossa, 72%, niin se ei paljoa muutu se luku sitten, kun tarkastellaan yliopistoon valittuja opiskelijoita. En tiedä, missä rajoissa se edes voisi muuttua, mutta tässä se iso viesti on kuitenkin, että siirtyy. Siellä on erittäin naisvaltaisia oppiaineita, psykologia, uskontoterveystieto, biologia. Sitten miesvaltaisimpia, pitkä matematiikan miesvaltaisuus tietysti on hyvin merkityksellinen. Taitaa olla ihan yhtä pientä poikkeusta lukuun, mutta kaikki kielet on naisvaltaisia. No se nyt tuskin yllättää ketään. Mitä tästä seuraa? Koulutusalo ja segregaatio. Toki. Värit on hyvin perinteisesti valittu ja tuosta heti näkee, missä on paljon naisia ja missä on paljon miehiä. Ja tämän kalvon olennainen sisältö on nyt se, joka on tavallaan piilotettuna. Jos katsotaan vaikka tekniikkaa, 78% miehiä, niin tekniikan valinnassa on korostunut fysiikka, erittäin miesvaltainen, pitkä matematiikka, selvästi miesvaltainen. Kauppatieteet kakkosena, siellä on pitkä matematiikka, yhteiskuntahistoria, jotka on kaikki lukiossa miesvaltaisia. Eli oppiaineiden sukupuolijakautuma tuppaa siirtymään koulutusalojen sukupuolittuneisuudeksi. Kääntäen, jos tuolta nyt oppialoina mainitaan kasvatustiede, psykologia, terveystieteet, niin siellä nousee näiden opiskelijoiden taustassa psykologia, 81% naisia ylioppilaskirjoituksissa, terveystieto, 73%, uskonto, 74%. Eli mitä hyvänsä koulutusalojen segregaatiolla tarkoitetaan, niin se ongelma on jo syntynyt silloin, kun lukiolaiset tekee ainevalintoja. Ja se on mitä ilmeisimmin syntynyt jo ylä- ja alakoulussa. Näin olen lumatoimijana oppinut. Ja silloin, niin kun, jos tälle jotain haluaa tehdä, niin se on myöhäistä siinä vaiheessa, kun haetaan yliopisto. Sitten sellainen asia, joka ei helpota todistusvalintaa, tai riippuu siitä, miten sitä katsotaan. Ainevalinnat vaikuttaa toisiinsa. Ja yksi ilmeisin asia, joka vaikuttaa ainevalintoihin, on valinta pitkän ja lyhyen matematiikan välillä. Jos on valinnut pitkän matematiikan, niin on hyvin todennäköisesti kirjoittanut fysiikan, kemian, biologian, paljon vähemmän muita. Jos on valinnut lyhyen matematiikan, niin käytännössä ei missään tapauksessa ole kirjoittanut fysiikkaa tai kemiaa, mutta melko tasaisesti kaikkia muita. Ja kaikkein eniten yhteiskuntaoppihistoria, psykologia, terveystieto. Eli ongelmissa on sellaiset koulutusalat, jotka voisivat haluta esimerkiksi pitkän matematiikan osaamista ja samaan aikaan psykologian osaamista. Ja, tai joku muu tällainen kombinaatio, joka on epätodennäköisempi. Tosin sillä varauksella tämä
aine, tämä tarkastelu perustuu yliopistoihin valittuihin opiskelijoihin, ja meillä ei ole aineistoa, josta me olisi nähty se, miten se oli ylioppilaitten keskuudessa. Alakohtainen tarkastelu. Matematiikasta tai reaaliaineista. Vähän samaa. Jos tarkastellaan elintarviketieteisiin valittuja pitkän matematiikan kirjoittaneita, niin sieltä aivan ylivertaisena nousee biologia ja kemia reaaliaineista, joka kuulostaa elintarviketieteiden kohdalla hyvin relevantilta. Mutta jos katsotaan samalle koulutusalalle samoina vuosina valittuja lyhyen matikan kirjoittajia, niin heillä tärkeimmät reaaliaineet onkin terveystieto ja psykologia. Tämä on nyt ääriesimerkki, myönnän, mutta siis silloin kysymys on niille, jotka vastaa elintarviketieteiden koulutuksesta, mitä halutaan. Ja todistusvalinnassa tällä on itse asiassa väliä. Sitten aika nopeasti täällä on käynyt ilmi, että meillä on olemassa muutama kriittinen pullonkaula, joilla on ihan yksinkertainen nimi, pitkä matematiikka, fysiikka, kemia. Ihan suora vertailu siitä, miten moni ihminen ylioppilaskokeessa kirjoitti pitkän matematiikan, fysiikan ja kemian ihan oikeina numeroina. Ja sitten paljonko tuossa meidän aineistossa, joka toki on pikkusen vajaa, niin löytyy niitä ihmisiä, jotka ovat kirjoittaneet samat aineet. Ja näiden suora vertailu, joka jossain määrin toki tieteellisesti ei ole luvallista, mutta koskee samoja vuosia ja samoja ikäluokkia, niin sieltä 80-90% pitkän matikan, fysiikan, kemian kirjoittajista tilastollisesti löytää paikkansa yliopistosta. Siis jokseenkin kaikki. Ja siis nyt minä niin kuin vielä pystyn tuosta sanomaan, nuo on liian pieniä lukuja, koska aineisto on vaan se osa siitä valituista. Sitten niin kuin kuultiin, ihmisiä menee ulkomaille, ihmisiä menee ammattikorkeakouluun. No samassa vertailussa tietysti lyhyt matematiikka ja terveystieto saa vähän ikävän kaajun, että niiden ennustearvo yliopistoon pääsyn kannalta on vähän huonompi. Äidinkieli, suomi, pitkä englanti tuossa 50%, se on liian vähän, mutta se kertoo sitä, että miten tämän aineistovertailun kautta niin kuin tommoinen neutraali aine kertoo jotakin, mutta se oikea lukuhan on, sen pitäisi olla isompi. Ihan pikaisesti, joskus oli keskustelu, että 6L ylioppilaat täyttää kaiken, varsinkin 6L tytöt, no ei täytä. 6L ihmisiä valmistuu vuosittain parisen kymmentä, olikohan se 30 jotakin, ei ne täytä. Laudatur ja eksimiä arvosanoja kirjoittaneita vuosittain valitaan yliopistoihin noin 250. Ei nekään täytä kaikkia näitä paikkoja. Tyypillinen yliopistoihin valittujen opiskelijoiden profiili, eli yli puolet yliopistoihin valitusta opiskelijoista on kirjoittanut 0-2 erinomaista arvosanaa, siis laudaturia tai eksimiä. Yli puolet. 0-2. Eli siellä niin kuin, siis ne hyvät, ne tosi hyvät varmasti löytää paikkansa jostain, mutta se enemmistö on silti sillä puolella, että ne on ihan normaali ihmisiä. Ja jos otetaan siihen Magna mukaan tuohon tarkasteluun, niin tämä itse asiassa on informatiivisempi. Ja minä vielä korostan, tämä on siis vielä enemmän yleisarvosanaan rinnastettava tarkastelu, kun kaikki arvosanat on samassa pelissä. Niin se on valtaisa enemmistö valituista opiskelijoista meidän aineistossa löytyy tuolta, että siellä on 2-5 hyvää arvosanaa kirjoitettuna. Ei mitenkään semmoista ylenpalttisen ihmeellistä, vaan niin kun siellä on valtaisa enemmistö niistä, jotka on valittu. Sitten tuossa on muuten mielenkiintoinen juttu. Jossain vaiheessa katsoin läpi myös ylioppilaiden jakautumia. Tuossa huomatkaa, tuossa on sukupuolet, miehet ja naiset.
naiset kirjoittaa yliopistossa, ei kun tuolla ylioppilaskokeessa paremmin melkein kaikki oppiaineet. Poikkeuksena taisi olla pitkä matematiikka ja pitkä englanti. Ja tuo kuvaaja näyttää ihan samanlaiselta kuin jotenkin yksittäisten oppiaineiden kuvaajat. Eli joskus puhutaan sitä, että naiset lukee väärin asioita. Emme pysty sitä tunnistamaan. Nämä naisihmiset on kirjoittanut hyviä arvosanoja ylioppilaskokeessa ja ne on hyvin päässyt yliopistoon. En minä tästä pysty näkemään sitä, että joku lukisi väärin, jos hän osaa ne asiat. Ja tämä on siis maailmasta, jossa valintakoe oli ratkaisu. Tai sen merkitys oli iso. Helpot ja vaikeat alat. Yksi ainoa asia, pitkän matikan arvosana lääketieteessä ja tekniikassa. Joku minulta loppuaika. Joo, hyvä. Niin, siis tämä ero on yllättävän pieni. Lääketiede on kova hakuavainen ala, tekniikka ei niinkään. Mutta siellä laudaturissa ja eksimiössä jonkun verran lääkiksen eduksi näkyy. Tai yllättävän vähän minusta. Jos minä tämän jätän vaikka viimeiseksi. Ihan kysymyksenä, minä en tiedä onko minä itsekään samaa mieltä tuosta, mutta kysymyksenä kasvatustieteet erittäin naisvaltainen. Ja naisilla enemmistö valitsee tietyn oppiaineen valikoiman. Lyhyt matematiikka, ei matematiikka, on erittäin tyypillinen naisvaltainen valinta. Ja nyt me valitaan kasvatustieteisiin ja opettajan koulutukseen naisihmisiä, joilla aika monella ei ole siis ollenkaan matematiikkaa. Ja minä en niinkään ajattele sitä osaamista, vaan sitä asennetta. Että onko me luotu tähän itseään ruokkivaan noidankehään. Me systemaattisesti valitaan opiskelijat sellaisia, jotka kenties vie eteenpäin viestiä tuleville sukupolville, että ei matematiikka kiinnostanut minuakaan, ei se kiinnosta teitäkään, varsinkin tytöille. Siis minä en edes väitä, että onko näin tai ei, mutta tämän, kun muutetaan valintaperusteen, niin tämä antaa mahdollisuuden lähestyä joitakin tällaisia poliittisluontoisia asioita, että jos ennen on toimittu näin, niin pitääkö meidän toimia tulevaisuudessakin näin. Ammattikorkeakoulut pitää ottaa huomioon. Vasta sitten me ymmärretään kokonaisuutta. Siellä on tietyt aineet, jotka ammattikorkeakoulupuolella nousee, tietyt aineet yliopistopuolella. Ja vasta sitten me nähdään lukiolaisen kannalta se kokonaisuus, jos me tarkastellaan nämä molemmat. Ja sitten me tavoitellaan, että me voitaisiin tehdä karttaa tienhaaroineen kaikkineen, jossa lukiolainen tietäisi. Nyt kun minä teen tämän valinnan, niin tuolla on maailma avoinna vehreät niityt ja näin. Kiitos. Vähän menimme yliajalle, mutta nyt keskustelu jos Sirkku Tutkans ja Birgitta. Niin kiitos Sirkku ja Jouni. Ja kiitos hyvistä pohjustuksista. Tästä tuli paljon ajatuksia ja niin kuin huomaatte tuosta viestiseinältäkin, niin paljon kysymyksiä herättäviä asioita tuli esille. Ja meillä olisi nyt varmaan mahdollisuus ottaa täältä yleisöstä kysymyksiä ja sitten myöskin kommentoida ja tarttua noihin viestiseinän kysymyksiin. Ilmari käy tuossa Sirkun ja Jounin kanssa läpi vähän tuota viestiseinää, mitkä olisi sellaisia asioita, joihin te voisitte sieltä poimia. Mitä voisitte poimia ja mihin vastata. Ja sitten täällä on varmaan yleisössä myöskin kysymyksiä, niin otetaan niitä myös. Eli sieltä Mia vie mikrofonin takariviin. Minna Martikainen, ole hyvä. Jos näen, täältä on vähän vaikea nähdä sinne, että mä ehkä vähän osoittelen sormellakin. Pahoittelen jo etukäteen sitä. Minna, eikö niin? Joo, kiitos. Kauppatieteilijöiden näkökulmasta mä halusin käyttää puheenvuoroja ja kertoa itse asiassa vähän tarkemmin, että meillähän tämä oli aivan itsestäänselvyys, kun tarjottiin ja ministeriö ja itse asiassa yhteiskunnan tila alkaa kyllä voimakkaasti vaatia sitä, että me otetaan käyttöön tämä suora todistusvalinta. Ja meidän keskustelu oli siellä, haluan tämä ensimmäistä puheenvuoroa kompata, niin ensimmäiset keskustelut, kun tästä puhuttiin, niin oli tällaisia, että ei niinkään, että saako aikaisempaa tutkintoa suosia, vaan että pitääkö meidän huomioida, ollaanko me velvollisia huomioimaan aikaisempi menestys aikaisemmassa koulutuksessa.
Ja siinä päädyttiin tähän 60% suoraan todistusvalintaan. Ja sitten tämä pääsykoe, me ollaan, tai NS-pääsykoe ollaan päädytty tekemään siten, että sekin pohjaa lukiokursseihin. Meillä on valittu 3 kurssia, jonka perusteella tehdään tämä pääsykoe. Ja ollaan hyvin luottavaisia siitä, että tällä tavalla päästään ainakin siihen, että sallitaan se mahdollisuus niille nuorille, jotka on aikaisemmin käyttäneet voimavaroja siihen, että ovat halunneet menestyä lukiossa. Ja tästä yhteiskunnallisen keskustelun viitaten haluaisin tuoda kyllä esille senkin, että tämä 40-50% 50% tämän korkeakoulu suorittaneiden määrä on aivan ehdottomasti tarpeen. Mehän nähdään OECD-tilastoissa, että Suomi tippuu koko ajan. Se on tippunut ja tippuu koko ajan. Näin pienellä maalla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin nostaa se sinne 50%, koska osaaminen on meidän maan ainoa mahdollisuus. Kiitos. Ja tästä mä lopetan tähän, että meillä Hankenilla, anteeksi, minulla on Eslema Hankkeni, opetuksen vararehtoja. Meillä on suora valinta ollut jo muutaman vuoden. Ja me kyllä todetaan se, että näitä meidän lahjakkaita nuoria, jotka ovat jo päättäneet mennä ulkomaille ja joita opinto-ohjaajat ohjaavat ulkomaille, niin vaikka me otettaisiin ne suoralla todistusvalinnalla avoimin sylin vastaan kaikkiin meidän yliopistoihin, niin on täysin mahdollista, että me ollaan avattu jo semmoinen pullo, että ne eivät jää välttämättä opiskelemaan meille. Eli varmaan 20 vuoden sisällä me ollaan siinä tilanteessa, että jos me aiotaan pitää kaikki nämä korkeakoulut Suomessa ja osaava työvoima Suomessa, niin meidän on onnistuttava rekrytoimaan niitä ulkomailta. Eli mun mielestä tämän suoran todistusvalinnan ja valinnan helpottamisen ainoa oikea ikään kuin lähestymistapa on se, miten me tehdään se Suomessa mahdollisimman nopeasti. Ja tässä kohtaa mä oon hyvin pahoillaan kyllä median lähestymistavasta tähän asiaan. Ei ole mitään muuta kuin ruikutusta siitä, että tämä ei ole hyvä asia, kun ainut asia pitäisi olla miten ja nopeasti. No niin, kiitos Minna painavasta kommentista. Älä lähde vielä, mä kysyn Minna sulta yhden jatkokysymyksen, koska tässä Minnan kommentissa tuli esille oikeastaan aika monia asioita, joita tuossa viestiseinällä kulki. Eli ensinnäkin oli kysymyksiä autonomiasta, eli miten korkeakoulujen autonomia nyt tässä opiskelijavalintauudistuksessa oikein pitäisi lukea. Se pitää lukea juuri niin, että me ollaan korkeakoulujen kanssa sovittu näistä yhteisistä tavoitteista. Ja nyt sitten, kun mennään tähän keskusteluun, että millä tavalla todistusvalintoja hyödynnetään, millä tavalla valintaperusteita rakennetaan, niin tässä se viisaus on korkeakouluilla. Sitä tukee tutkimus- ja selvitystyö siellä taustalla ja sitten ne hankkeet, joiden kanssa me ollaan tänäänkin tämä seminaari yhdessä järjestetty. Ja tuossa viestiseinällä oli sitten vielä kysymys siitä, että olisipa kiva, kun joku tarkastelisi näitä koulutukseen siirtymiä myöskin sieltä ammatillisesta koulutuksesta lähtien. Niin Minna, siinä teidän kokonaisuudessa, millä tavalla te olette ottanut huomioon ammatillisella koulutuksella tulevat, eli sieltä ammatillisen perustutkinnon suorittaneet, erikoisammattitutkinnon ja ammattitutkinnon suorittaneet? Käytännössähän lähtökohtaisesti tämä ammatillisen tutkinnon ikään kuin laajempi mahdollisuus päästä yliopistoihin tänä päivänä on ehkä laajempi kuin sitä puhutaan. Mutta esimerkiksi nyt, jos kauppatieteissä me perustetaan pääsykoe 3 lukiokurssin varaan, jotka me ajatellaan, että ne on tärkeitä ikään kuin sen opetusalan kannalta, niin jo meillä on iso osa ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelijoita, jotka opiskelee ikään kuin näitä tuplatutkintoja, eli ammatillista koulutusta ja lukiokursseja. Niin siellä jo suoranaisesti se, että me perustetaan lukiokurssien varaa, jonka nojalla järjestetään pääsykoe, niin se tarjoaa suoran aivan yhdenvertaisen lähestymistavan molemmille tahoille, yliopistoille, lukiopohjalle ja ammattikorkeakoululle. Eli valintakokeen kautta, ja joo, se on sitten se reitti näille. Hyvä.
Mä uskoisin, että se ei ehkä tyydytä ihan kaikkia niitä, jotka katsoo tätä asiaa sieltä ammatillisen koulutuksen näkökulmasta. Ja kun on haluttu myöskin sitä, että niitä ammatillisen perustutkinnon todistusarvosanoja käytetään. Ja se on varmaan yksi niistä asioista, joihin meidän pitää vielä tässä jatkovalmistelussa kiinnittää huomiota. Mutta kiitos Minna tästä. Nyt mä en nähnyt muita kysymyksiä täältä yleisöstä, niin otetaan sitten Sirkku, Jouni ja Ilmari ja Viestiseinä. Olkaa hyvä. Joo, eli tuolla viestisellä on aika paljon kommentteja, kysymyksiä, osa on kysymyksiä, osa on kommentteja, mutta ehkä nyt aloitan tuolta alusta, eli tästä kysymyksestä, miksi ei saisi suosia ylioppilaskokeessa pärjääviä, ja kommentoija on ehkä sitä mieltä, että nimenomaan se pääsykoe olisi niin kuin tasa-arvoisempi mahdollisuus, mutta ehkä Sirkulta tähän kommentti. Joo, tämä on minusta kiinnostava, että se, että yksi syy, miksi mä henkilökohtaisesti nimenomaan suosin ajatusta ylioppilastutkinnon laajemmasta hyväksikäytöstä on niin kuin sinänsä ilmeisesti vain vastakkainen tulkinta tasa-arvosta, koska mun nähdäkseni se, että kaikki suomalainen opettajakoulutus on arvostettu, koulujen välillä on eroja, mutta ne johtuu ennen kaikkea oppilaspohjasta, ei siitä, että opetus sinänsä olisi eri kouluissa eri tasosta. Se, että tarkoitus ei missään nimessä ole, että ykkösluokasta alkaen niin kuin tähdätään korkeakoulun sisäänpääsyyn, vaan siihen, että meillä on 12 vuotta yleissivistävää koulua, siis ne, jotka valitsevat lukion perusopetuksen jälkeen, 12 vuotta yleissivistävää koulua, jonka tarkoituksena on antaa laaja-alainen yleissivistys ja jatko-opintokelpoisuus. Et mä näen tämän nimenomaan tasa-arvoisempana kuin se, että meillä on tietyissä suurissa kaupungeissa isolla rahalla järjestettäviä valintakokeita, joihin ne, joiden vanhemmilla on varaa maksaa se valintakoe, ja se, että lapsi, nuori esimerkiksi ei ole töissä siinä aikana, niin että heillä on, että he saavat mahdollisuuden valmentautua valintakokeeseen. Mä näen sen nimenomaan tasa-arvon kannalta ongelmaksi. Se, että tietenkin se on ihan selvä, tai siis ei ole ihan selvä, mutta on hyvin mahdollista, että tästä, että ylioppilastutkinnon merkitys vahvistuu, siitä voi seurata se, että tavallaan tämmöinen preppaaminen siirtyy lukioiden puolelle, mutta se silti kohdistuu niihin samoihin oppiaineisiin, joita siellä lukiossa jo opiskellaan, joita voi opiskella ihan itsekseen oman opettajan johdolla, jota ei tarvitse hakea oppia kaupallisesti muualta. Mä näen sen kuitenkin parempana vaihtoehtona kuin tämän hetken valintakoe. Ja se, mikä siis semmoinen, mikä täällä ei ole nyt tullut esiin, minkä mäkin unohdin mainita, siis yksi kiinnostavimmista argumenteista mun mielestä niin kuin pääsykokeita vastaan on tuossa Pekkarisen ja Sarvimäen VATTin raportissa ollut heidän niin kuin huomionsa siitä, että se, että valmentautuu yhteen pääsykokeeseen, tarkoittaa itse asiassa, että leikkaa itseltään siivet mahdollisuudesta pyrkiä muualle, koska ei ole aikaa valmentautua moneen samaan aikaan. Että tilanne nyt tällä hetkellä korkeakouluun pyrittäessä on hyvin erilainen kuin silloin, kun nuoret tekee toisen asteen valintaa, jolloin voi valita 5 erilaista vaihtoehtoa aivan mitä hyvänsä niillä samoilla päättöarvosanoilla. Kun nyt on se, että nyt jos ylioppilastodistuksen merkitys nousee, niin silloin nuori voi yhtä lailla miettiä, kuten hänen esityksessään näkyy ja meidän datassa myös näkyy, että ne reaaliaineet, joita lukeneet, menevät kaupalliselle versus oikeustieteelliseen, ne on varsin samanlaiset. Nyt nuori voisi hakea samalla todistuksellaan, ehkä ensisijaisesti jos haluaa, niin oikeikseen seuraavaksi, jos ei sinne pääse, siirtyäkin kakkosvaihtoehtona kauppatieteeseen, koska ei ole tarvinnut lukea valintakoekirjoja 2 eri paikkaan. Ja näin ollen todennäköisemmin useampi nuori saisi riittävän hyvän toteutuvan paikan, jos on tehnyt työnsä lukiossa kohtuukunnossa. Ja se, kuten hänkin näytti, niin se kohtuukuntakaan ei todella. Mä en sinänsä ymmärrä, että tästä kympin tytöstä on tullut joku tämmöinen ihme, niin kuin pejoratiivinen, että niin kuin sitä pahaa siinä, että toimii niin kuin yhteiskunta odottaa maksaessaan ilmaisen koulutuksen. Se on kiitos, vähän kiitos Sirkku. Sinänsä, otatteko vielä jostakin toisesta kysymyksestä sieltäkin? Joo. Ehkä mä otan toinen sitten jolle, koska tähän äsken käsiteltiin näitä kirjoitettuja aineita. Kuinka vaarallista on, että opiskelijat ovat lukeneet vääriä aloja? Eikö järjestelmä nimenomaan pitäisi kehittää sellaiseen, että on yksityisiä
osaamispolkuja yllättäviä osaamisyhdistelmiä. Niin siis ennen kaikkea me näen tämän siinä valossa, että siis me tässä maailmassa tarvitaan sitä toisen mahdollisuuden vaihtoehtoja. Ja me tarvitaan ihan varmasti niitä tulevassa maailmassa, koska siis valinnaisuuden mahdollisuuksia lukiossa on niin paljon, että siellä on riski ensimmäisellä yrittämällä myös valita väärin. Mutta silloin, jos meillä on avoita yliopistoa, valintakokeita, erilaisia näitä polkuja, niitä pystyy paikkaamaan. Tällä hetkellä esimerkiksi maantieteeseen, joka on melko kilpailtu ala, niin sinne 10% valituista opiskelijoista ei ole koskaan kirjoittanut maantiedettä. Eli ne toisen mahdollisuuden polut on keskeisiä nyt, ja kyllä ne tulee olemaan jatkossakin. Mutta yksi, mikä tuossa huolestuttaa, ja joka sen takia näkyy minun kalvoissa paljon, matematiikan valinnan kohdalla on tällä hetkellä mahdollista sulkea tosi paljon ovia. Ja siitä minusta tuntuu, että nuoret ei ole riittävästi tietoisia.